Se on demokraattista, kun annat litsari jokaiselle, joka tulee vastaan sua baaris. Kun Jeesus kysyy faijaltaan kuopahdis, se sanoo, joka ämmä on saalis. Poikani, ei oo olemassa valintoja väärin. What's goodie goodie? Samera Plahti, eka kertaa mestolla, hyvä meininki, Tommi Ruger Hauer. Maailma ääri, mutta ei laadulla korvata määrii. Sun reviiri, se on vaan snadi laatikko. Kun puhallan sun korvaan, se on inspiraatio. Sanktiot saatiin jo, älä kysy vaadinko me. 20 minsaa sitten tultiin mestolle, sitä ne oltiin vielä tunti sitä, ne Vantaan lentokentällä hakee Mikkoa. Boom! Alas! Mikko! Boom! Tää, kun jokaiselle jotain on, ei mitään kellekään. Anna mielikuvi muille elämä, rippeitä palaa.